se hullu sama mies, mikä eilen annos mulle nimmari siihen. Joo, kiitos. Muisto siitä. Täytyyhän tuo joulupukki. Hän on niinku historia. Ihan kyllä. Legenda. Ihan hienoa nähdä. Ollaan puheen kuullut totta kai jo. Mutta niinku... Me juttelin hänen kanssa niinku tuntureen tällaista. 76. Mä oon ollut silloin 10. Niin, oli kyllä. Kyllä oli silloin. Kiitos. Oot tosi hyvä kartturi. Pidä pikkukallesta hyvää huolta. Joo, kyllä se aika iso kallekin olemaan.
Oletko nyt pysy aina pikkukaan? Valtavan paljon yleisöä paikan päällä. Parvekkeilla on kotikatsomoita ja sitten harjurinteet mustanaan väkeä. Niin ilmassa on suuren, paitsi suuren urheilujuhlan, niin myös hyvin suuren, mutta sujuvan yleisötapahtuman tuntua. Näin se on, ja otetaan taas se maailma esiin. Maailman paras kaupunki ja rikoisko. No todellakin, aivan heittämättä. Moni kuljettajakin, mutta Harjun asia...